Joo, kiitoksia ja hyvää aamupäivää kaikille minunkin puolestani ja kiitos kutsusta tänne puhumaan. Ja olen Karoliina Kaasalan Jyväskylän yliopistosta liikuntatieteellisestä tiedekunnasta ja toimin siellä tällä hetkellä tutkijatohtorina terveyden edistämisen tutkimuskeskuksessa. Ja olen 2017 väitellyt terveyskasvatuksesta ja sen jälkeen työskennellyt vajaan 2 vuotta informaatioteknologian tiedekunnan tutkimushankkeessa, jossa tutkittiin tekoälymahdollisuuksia terveydenhuollossa ja terveyden edistämisessä. Ja siltä taustalta on sitten tässä tätä esitystä pitämässä. Ja tänään käsittelen ensin lyhyesti tai yleisesti digitaalisia interventioita, miten ne tarkoitetaan ja mitä odotuksia niihin liittyy ja digitaalisiin palveluihin ja mitä minkälaisia tekoälyn kehitysalueita on tällä hetkellä tuolla tutkimuksessa pinnalla. Ja sitten joitakin esimerkkejä näistä tutkimuksista ja erityyppisistä sovellusalueista ja sitten hieman yhteenvetoa siitä ja minkälaisia avoimia kysymyksiä tähän aiheeseen liittyy, niin jotain poimintoja sieltä. Ja sitten ehkä tuossa esityksen lopussa niin voin sitten tuohon äänestykseen palata sitten, että miltä se näyttää. Mutta tällä ihan yleisesti niin digitaalisella interventiolla tarkoitetaan erilaisia toimenpiteitä, joissa hyödynnetään digitaalista teknologiaa terveyden edistämisessä ja ylläpitämisen tukemisessa. Ja se voidaan kuitenkin, tai nämä digitaaliset interventiot voidaan jaotella kuitenkin sitten asiakkaille ammattilaisille terveydenhuoltojärjestelmään ja tiedonhallintapalveluihin kohdennettuihin toimenpiteisiin. Ja WHO on julkaissut tällaisen raportin hiljattain, missä on tarkemmin eritelty näitä erilaisia toimenpiteitä ja interventio-osa-alueita sitten. Niihin emme tarkemmin tässä, mutta siellä on lukuisia erilaisia tapoja. No, kuitenkin näissä niin kuin digitaalisten interventioiden tai digitaalisten palveluiden kehittämisessä niin kaikki lähtee siitä tarpeen tunnistamisesta. Eli terveyden edistämisessä on useita erilaisia osa-alueita, mihin digitaalista teknologiaa voidaan soveltaa. Liittyykö se tämmöiseen tervettä edistävien ympäristöjen kehittämiseen, yksilöiden terveyden edistämisaktiivisuuden lisäämiseen, riskitekijöiden tunnistamiseen, elämäntapamuutostuen saatavuuden lisäämiseen, tietopohjan lisäämiseen, ja että saadaan sitä tietopohjaa kehitettyä esimerkiksi keräämällä digitaalisten sovellusten tai muiden kautta tietoa, niin sitä myötä voidaan sitten mahdollisesti myös osoittaa vaikuttavuutta ja vahvistaa terveyden edistämisen asemaa päätöksenteossa ja muualla. Ja juurruttaa se tietoa sitten myös käytäntöön paremmin. Eli se, että millä tavalla, mihin pyritään vaikuttamaan, niin se on sen niin kuin digitaalisen teknologian kehittämisessäkin se lähtökohta. Ja minkälaisia sitten esimerkkejä voi olla eri tasoisista digitaalisista palveluista ja interventioista, niin ihan tämmöisiä joitakin esimerkkejä yksilötason mobiilisovellukset, aktiivisuusmittarit, jos halutaan yhteisöön vaikuttaa, niin sosiaalinen media voi olla tehokas. Digitaalisen palveluiden saavutettavuutta lisätä esimerkiksi erilaisia palveluväylillä. Chatbot saattaa olla sellainen uudempi tapa. Ympäristössä erilaiset sovellukset ja vaikka liikunnan edistämisessä, miten voidaan sitä infrastruktuuria kehittää. Ja sitten toisaalta se tiedon keräämiseen liittyvät palvelualustat ja analytiikkapalvelut, jotta sitä tietoa sitten saadaan myös sinne päätöksentekoon. No sitten tuossa aamupäivällä aikaisemmissa esityksissä tulikin jo näitä monia tavoitteita, mitä tähän terveyden edistämiseen ennaltaehkäisevien toimien kehittämiseen liittyy. Ja digitaalisiin ratkaisuihin ja digitaalisiin palveluihin kohdentuu paljon odotuksia, millä tavalla pystytään edistämään erityisesti tätä saavutettavuutta, millä tavalla reaaliaikaiset palvelut ja joustavat palvelut saadaan mahdollisimman hyvin toimiviksi ja miten voidaan yksilöllisempiä palveluita kehittää ja toteuttaa. Toisaalta myös se, että teknologia mahdollistaa sen, että se on jatkuvasti läsnä ja voi tuoda sitten turvallisuuden tunnettakin lisätä. Ja tämä kustannustehokkuus ja kustannusvaikuttavuus on semmoinen, mikä tulee usein esille.
kuitenkaan sitten aivan yksiselitteisesti näitä odotuksia ei aina pysty toteuttamaan tai ne ei toteudu siinä. Eli siinä on kuitenkin tutkimuksessakin havaittu usein, että näissä digitaalisissa tai digitaalisesti tuetuissa interventioissa niin sitoutuminen ja osallistumisaktiivisuus saattaa jäädä matalammaksi. Ja lyhyellä aikavälillä voi ollakin, tai esimerkiksi painonhallintainterventioissa on havaittu sitä, että tulokset lyhyellä aikavälillä on ollut verrattain hyviä tai jopa parempia kuin sitten tämmöisessä kontaktiohjauksessa, mutta sitten 6 kuukauden jälkeen niin se osallistumisaktiivisuus ja vaikutukset sitten siitä häviää, että se on haasteita. Tietenkin toimintakyky, teknologian käyttötaidot, terveyden lukutaito on sellaisia, mitkä voi olla siinä rajoitteena. Ja sitten toisaalta se raja saattaa olla häilyvä jossain vaiheessa, koska teknologian läsnäolevuus muuttuu häiritsevyydeksi. Ja eettiset kysymykset, teknologian saatavuus ja kustannukset on myös näitä. Ja se, että tasapaino löytyisi tähän, niin se on se myös sitten ratkaisu, mitä haetaan. Sitten tekoäly on laaja käsite, joka liittyy näihin teknologian kehittämiseen ja palveluihin. Se, mikä nyt on viime vuosina tuonut tätä tekoälykehitystä eteenpäin, on liittyy näihin koneoppimissovelluksiin ja koneoppimisen kehittämiseen, eli se, että datasta pystytään erilaisia malleja opettamaan niin, että niitä ei tarvitse erikseen kaikkia ohjelmoida ja kaikkia sääntöjä määritellä. Ja erityisesti tämä syväoppiminen, mikä sitten liittyy näihin esimerkiksi tekstianalytiikan kuvan tunnistuksen kehittymiseen, on yksi sellainen nopeasti eteenpäin mennyt alue. Ja minkälaisiin asioihin tekoälysovelluksia sitten käytetään, niin paljon tämmöiseen niin kuin tunnistamiseen, datan ryhmittelyyn, luokitteluun ja sitten nämä ennustemallit tulee vahvasti esille. Ja tekoälyominaisuuksina on, aikaisemmin jo mainitsinkin tästä, että pystyy oppimaan datasta, eli se, että autonomisuus ei tarvitse erikseen ohjelmoida kaikkia sääntöjä. Adaptiivisuus, eli sopeutuu datasta oppimalla, pystyy kehittämään sitä mallia paremmaksi, tehokkaammaksi. Ja sitten tekoälyjärjestelmissä usein myös optimointi, eli erilaisia optimointitehtäviä ja suosittelujärjestelmiä kehitetään. Ja tässä Dian alalaidassa on sitten näitä sovellusalueita, mihin tekoälyä käytetään, eli tiedon louhintaan, muun muassa robotiikkaan, ja sitten on tämä luonnollisen kielen prosessointi ja kuvantunnistus ja hahmontunnistussovellukset. Sitten muutamia esimerkkejä ajattelin ottaa siitä, että mitä nyt tällä hetkellä tiedetään esimerkiksi liikunnan osalta näistä digitaalisista interventioista ja miten ne suhteutuu sitten perinteisempiin tapoihin. Eli kaiken kaikkiaan tiedetään se, että aktiivisuuden lisäämisessä niin interventioilla on saatu tämmöisiä heikkoja tai kohtalaisia vaikuttavuustuloksia. Sitten jos siihen teknologiaa otetaan mukaan, niin ne aika lailla sijoittuu tuonne samalle tasolle. Eli usein ne, mitä nyt tällä hetkellä on näitä interventioita, niissä on käytetty sekä teknologiaa että sitten ihan henkilökohtaista tai jotain ryhmäohjausta ja sillä tavalla sitten osittain pystytty sitä täydentämään teknologiasovelluksilla. Sitten näistä uudemmista sovelluksista tai uudemmista teknologiasta, kuten esimerkiksi liikuntapeleistä tai virtuaalitodellisuuteen liittyvistä palveluista, niin niistä nyt vähemmän tutkimustietoa, eikä vielä sillä tasolla, että sitä vaikuttavuusnäyttöä voitaisiin meta-analyysien kautta tarkastella ja tehdä yhteenvetoja siitä, että miten useammat eri tutkimukset on havainnut niitä vaikuttavuuksia. Samaan sitten liittyy tämmöisiin reaaliaikaisesti adaptoituviin interventioihin, kerron kohta niistä lisää tarkemmin, mutta nekin on sellainen, millä pyritään yksilöllisempiä palveluita pystyä kehittämään. Niin. Eli näitä tämmöisiä reaaliaikaisesti adaptoituvia interventioita on tullut tutkimuksissa yhä enemmän esille, ja niillä pyritään vastaamaan siihen haasteeseen, että usein palvelut on ollut niin, että ne on ollut kaikille samanlaisia, ja niin, että palaute tulee pitkällä viiveellä hyvin kaukana siitä, milloin se käyttäytyminen tapahtuu. Vaikka liikunta-aktiivisuudesta, jos puhutaan, niin se, että se liikuntakäyttäytyminen tapahtuu kuitenkin siinä arjessa, ja se palaute olisi hyvä saada mahdollisimman lähellä sitä aktiivisuustilannetta. Tai ennakoiden niin, että kannustetaan esimerkiksi passiivisen ajan vähentämiseen
ennen kuin niitä pitkiä passiivisuusaikoja tulee. No, tämmöisissä järjestelmissä niin se palautteen anto pyritään siihen, että se on niin kuin reaaliaikaista ja se on yksilöllistä, eli perustuu yksilöiden itse asettamiin tavoitteisiin, omiin tavoitteisiin ja myös kannustaa toimintaan, eli ohjaa siihen, että miten, missä ja kuinka sitä tavoitteen mukaista toimintaa voidaan toteuttaa. Eli ei vaan todeta esimerkiksi sitä, että päivän aktiivisuustavoitteesta ollaan 2000 askelta jäljessä, vaan myös kannustetaan siihen, että millä tavalla sen pystyisi sitten paremmin saavuttamaan. Ja se, että miten sitten tämän tyyppiset, esimerkiksi tämmöinen reaaliaikainen sovellus saattaa olla joku mobiilisovelluksen yhteydessä, joka sitten kannustaa ja antaa palautetta päivän mittaan, niin siinä tulee huomioida se, mikä on se kognitiivinen kuorma käyttäjälle, onko se aktiivisuuden tai jonkun käyttäytymisen seuranta automaattista vai vaatiiko se käyttäjältä itse raportointia, liittyy myös siihen luotettavuuteen ja sitten onko se seuranta jatkuvaa tai tapahtuuko se jaksottain päivän aikana. No, tämmöisiä järjestelmiä ja sovelluksia on tutkittu jonkun verran esimerkiksi liikunnan osalta ja painonhallinnan osalta. Niistä on hyviä käyttökokemuksia ja lupaavia tuloksia, mutta se mitä tällä hetkellä on havaittu on se, että kuitenkaan tämä reaaliaikaisuus ei vielä toteudu sillä tavalla, kun toivotaan, että esimerkiksi liikuntaaktiivisuudessa niin nämä tämmöiset reaaliaikaiset palautteet niin kohdentuu vielä osittain väärin, että esimerkiksi 40% yhden tutkimuskatsauksen mukaan niin näistä aktiivisuuspalautteista niin kohdentuu väärään aikaan. Eli kehitettävää riittää tällä puolella vielä. Sitten jos nostaisin toisen tämmöisen tutkimusmaailmassa paljon esillä nyt tai kehittyvän tekoälyyn liittyvän sovelluksen, on tekstianalytiikka. Ja tässä esimerkkinä on mielenterveystyössä, miten voidaan soveltaa. Eli on tehty tämmöisiä kartoituksia tai tutkimusselvityksiä siitä, että minkä tyyppisiä aiheita henkilöiden omaan terveyteen liittyen sosiaalisessa mediassa käsitellään. Ja siellä nousi yhdeksi niin kuin yleisimmäksi mielenterveyteen liittyvät aiheet. Toinen oli sitten oli muun muassa syöpään liittyvät aiheet, mutta se, että mielenterveyteen liittyen siellä on paljon sellaista dataa, mitä voidaan myös sitten hyödyntää ennakoivien palveluiden kehittämiseen ja tarjoamiseen. Ja sitä voidaan kerätä sosiaalisen median alustoilta. Tutkijat saattaa aktiivisesti toteuttaa kyselyitä tai sitten sitä valmiina siellä olevaa sisältöä analysoida. Ja tässä tämä luonnollisen kielen analyysi ja siihen liittyvät tämmöiset semanttiset mallit on yleistynyt, eli pystytään merkityssisältöjä analysoimaan isoistakin tekstimassoista, tunnistamaan sieltä tiettyjä kielen rakenteellisia tekijöitä tai sitten jotain ilmaisuja, mitkä esimerkiksi sitten viittaa siihen, että on tämmöisiä negatiivisia tunteita ja sitä kautta sitten ennakoida riskitekijöitä. Toisaalta sitten myös esille tullut tällaisia sosioekologisia lähestymistapaa ja tämmöisiä karttamalleja, millä pystytään sijoittamaan se sosiaalisen median sisältö fyysisiin paikkoihin ja mallintamaan sillä tavalla esimerkiksi, miten hyvinvointi jakautuu maantieteellisesti tai minkälaisia vuorovaikutussuhteita jossakin yhteisössä on ja esimerkiksi sitä syrjäytymisriskiä arvioimaan. Sitten itse olin mukana tämmöisessä informaatioteknologian tiedekunnan hankkeessa, ja siinä yhtenä osatutkimuksessa tutkimuksena tehtiin tämmöinen tekstianalytiikka tutkimus. Itse tässä ollut mukana, mutta tuloksia siitä saatiin, eli Suomen sosiaaliasiamiehen keräämä asiakaspalautetta analysoitiin tekstianalytiikalla ja sieltä pystyttiin tunnistamaan erilaisia syitä asiakkaiden tyytymättömyydelle ja tehtyä yhteydenottojen keskeisistä aiheista yhteenvetoja ja tiivistelmiä ja sitä kautta myös sitten palveluiden kehittämiseen ja joidenkin osien toimintaosioiden automatisointiin voitaisiin saada sitten pohjaa tästä. Mutta tämän tyyppisiä sovelluksia ollaan kehittämässä ja tutkimassa. No, tässä nyt tuli esillekin sitten näistä tekoälyn vahvuuksista, että tiedon kerääminen ja kokoaminen, luokittelu on tehokasta. Kuitenkin sitten on myös tullut esille näitä haasteita, eli se, että esimerkiksi palveluiden kehittämistä ajatellen
niin se, että minkä tyyppistä se aineisto on, ketä se edustaa, kenen palvelunkäyttöä se kuvaa. Esimerkiksi heikommassa asemassa olevat saattaa jäädä sieltä aliedustetuiksi, ja silloin nämä mallit, joita sitten tehdään, ei kuvaakaan sen ryhmän palvelunkäyttöä ja palvelutarpeita. Eli se on yksi sellainen esille tullut haaste. Ja sitten myös se, että monet tai suurin osa terveyteen ja hyvinvointiin liittyvistä ilmiöistä on laaja-alaisia, systeemisiä, millä tavalla sitten pystytään ottamaan huomioon niitä useita erilaisia tekijöitä ja mallintamaan niitä ilmiöitä monialaisella aineistolla. Ja se on sitten myös yksi tällainen tutkimusalue, nämä systeemimallit, missä voidaan yhdistää yksilötason tietoa, ympäristötietoa ja erilaisia aineistolähteitä ja tarkastella myös sitä vuorovaikutusta yksilön ja ympäristön välillä. Eli kun tunnistetaan joku kehitystarve, niin sen perusteella voidaan lähteä määrittelemään ennakolta jotakin interventioita tai kehitystoimia ja mallintamaan sitä, että mitä mahdollisesti sitten, minkälaisia terveydellisiä tai hyvinvointivaikutuksia sillä on. Ja arvioida myös kustannusvaikuttavuutta ja vaikuttavuutta jo ennalta, tai sitten niin, että kun on aikaisempaa tutkimustietoa, niin sen perusteella laskee esimerkiksi sitten 10 tai 5 vuoden kuluttua, minkälaisia odotusarvollisia vaikutuksia olisi. Tällaisia sovellusesimerkkejä on esimerkiksi lihavuuden kehittymiseen liittyvistä tekijöistä, miten ympäristöyhteisö vaikuttaa esimerkiksi lasten lihavuuden kehittymiseen, tai sitten tupakkakontrolli, miten tupakointia voidaan vähentää erilaisilla säätelytoimilla, liikunnan edistämisestä, miten monialaiset interventiot vaikuttaa. Ja usein näissä malleissa, näissä systeemimalleissa, niin käytetään simulointia ja sitten tämmöisiä verkkopohjaisia malleja. Ja tästä voisin esittää yhden tällaisen esimerkin tästä samaisesta tutkimushankkeesta. Tehtiin tällainen diabeteksen ennaltaehkäisyyn liittyvistä interventioista tämmöinen tapahtumapohjainen simulaatiomalli, eli pyrittiin pilkkomaan se ennaltaehkäisyinterventioprosessi mahdollisimman tarkkoihin osiin lähtien siitä, että tunnistetaan riskitestillä riskissä olevia kohderyhmää, pystytään sieltä kautta tavoittamaan, ja sitten miten tämä väestö tai kohderyhmä ohjautuu näihin interventioihin, ja sitten jos olisi mahdollista tarjota erilaisia interventiovaihtoehtoja, niin miten sitten, minkälaisia vaikuttavuustuloksia ja kustannusvaikuttavuustuloksia niistä voitaisiin saavuttaa, ja mikä sitten olisi se vaikutus siihen diabeteksen sairastavuuteen ja kustannuksiin. Tässä on karkealla tasolla tämä malli ja sitten noista interventiohaaroista, eli tähän kerättiin tietoa aikaisemmasta kirjallisuudesta ja siitä, että miten tämmöisiä on aikaisemmin toteutettu ja mitä havaintoja on saatu vaikuttavuudesta. Ja tässä nyt haasteeksi tietenkin tuli se, että näistä digitaalisista interventioista ei vastaavasti ole sitä tutkimustietoa, kun verrataan sitten näihin ryhmäohjaus- tai henkilökohtaisiin ohjausinterventioihin. Ja sitten jos mennään siihen, että ajatellaan, että voitaisiin automatisoida pidemmälle sitä, niin sitä semmoista vaikuttavuusnäyttöä ei vielä ole, mutta sillä arvioilla, mitä kirjallisuudesta pystytään saamaan, niin voidaan lähteä rakentamaan. Ja oikeastaan tämä esimerkki oli niin kuin, ajatus oli siinä myös, että tämmöisen mallin rakentaa ja sen prosessin käy läpi, niin se auttaa hahmottamaan semmoisia kohtia, missä sitä tiedonkeruuta ehkä ei vielä tehdä ja mihin sitä voisi kohdentaa. Eli esimerkiksi tässäkin se, että jatkossa kun digitaaliset palvelut yleistyy ja niitä rakennetaan, niin se, että saadaan esimerkiksi siitä tietoa, että ketkä ohjautuu tai ketkä mahdollisesti hyötyy tietynlaisista interventioista ja miten sitten niitä pystyttäisiin asiakasryhmiä paremmin tunnistamaan. No, tässä tulikin jo esille näitä haasteita tähän systeemitason mallinnukseen liittyen, mutta se, että se itse mallin rakentaminen on aika pitkällinen prosessi ja vaatii sitä substanssiosaamista sekä siitä datatieteiden puolelta että sitten myös siitä hyvinvointi- ja terveyssektorilta, ja se, että nämä mallit on monesti hyvin monimutkaisia, niin se, että kuitenkin niiden rajaaminen ja se datan saaminen niin on tärkeää.
Ja se, että näihin mallien rakentamiseen niin aika lailla vielä semmoisia valmiita ohjelmistoja on vähän ja itseohjelmointia tarvitaan paljon, että se, että semmoinen tutkimusryhmä löytyy, missä on sitä osaamista laajasti, niin se voi olla vielä vähän haasteellista. Ja toki sitten myös se, että on riittävästi aikaa ja resursseja. Ja soveltamisessa niin se, koska tieto usein on aika vielä hajanaista, että ei ole kaikista näihin mallinnukseen tarvittavista asioista riittävää tietoa, niin se myös aiheuttaa sitten sen, että se ei välttämättä reaalimaailman validiteetti ei ole vielä sitten ihan riittävän hyvä, jotta sitä voisi suoraan siirtää käytäntöön. Mutta työkaluna tämmöiset, niin kyllä näen, että on ihan hyvin käyttökelpoisia. No, yhteenvetona sitten näistä tutkimuksen painopisteistä tai minkälaisia kehityssuuntia nyt on erityisesti terveyden ja hyvinvoinnin alueella, niin toin esille nämä reaaliaikaisesti kehittyvät tai mukautuvat interventiot, joilla voidaan sitä yksilön käyttäytymistä, terveyttä edistävää käyttäytymistä tukea. Näistä se vaikuttavuustieto vielä puuttuu, ala kehittyy kovasti, mutta se, että tutkimuspohjaa sieltä tarvitaan. Ja näilläkään niin harvoin yksin tai se näkymä ei ole kovin vahva, että yksin tämmöisillä saavutetaan hyviä tuloksia, vaan osana laajempia kokonaisuuksia. Sitten tekstianalytiikka ja luonnollisen kielen analyysi, niin hyviä sovellusesimerkkejä on tämmöistä palveluiden kehittämiseen liittyvän tiedon kokoamisesta, keräämisestä ja toisaalta myös sitten esimerkiksi riskitekijöiden tunnistamisessa. Ja jos tähän liittyen esimerkiksi tämmöisiä vuorovaikutussovelluksia tai chatbot-tyyppisiä ratkaisuja kehitetään, niin siinä se, että missä määrin sitten onnistutaan saavuttamaan tai pitämään se tasapaino siinä inhimillisen vuorovaikutuksen ja sitten teknologiatyökalujen välillä, niin siinä varmasti tutkimusta ja kehittämistyötä tarvitaan jatkossa paljon. Ja sitten näistä systeemimalleista, eli toimivat hyvin yhdessä muiden mallinnus- ja analytiikkamenetelmien kanssa ja hyviä tämmöisiä tutkimuksen näkökulmaa ja kehittämistyön näkökulmaa laajentavia ratkaisuja, mutta sitten se tulkinnallisuus ja validiteetti on semmoinen kehitysalue myös tällä puolella. Mutta tässä oli nostoja näistä tutkimuspuolella, mitä tekoälyyn ja digitaalisuuteen liittyy tällä hetkellä, ja jos on herännyt kysymyksiä, niin mielelläni vastaan ja kommentteihin. Suuri kiitos. Tämä oli jotenkin todella mielenkiintoista, vai mitä hyvä yleisö? Haluaisitteko esittää kysymyksen tai kommentoida Karoliinan esitystä? Nyt siihen olisi tilaisuus. Täällä edessä Helillä on kysymys tai kommentti. Joo, Heli Hätänen sosiaali- ja terveysministeriöstä. Kiitos tosi mielenkiintoisesta esityksestä. Ja tämä on tietysti meillä hyvin vahvassa intressissä tämän hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen osalta juuri nämä teemat, mistä kerroit. Ihan semmoinen niin kuin hyvin konkreettinen kysymys. Tuossa kuvasit sitä diabeteksen kokonaisuutta ja tavallaan meillä on ollut Suomen tämän strategisen tutkimuksen rahoituksella rahoitettu myös StopDia-hanke, niin onko tässä mahdollisesti jotakin yhteistyötä sinne tai onko niitä esimerkiksi niitä aineistoja hyödynnetty tuossa teidän työssä? No, kiitos kysymyksestä. Ollaan siis kyllä käyty keskusteluja, mutta vielä ei olla sillä lailla, tai tässä niin kuin tämän tutkimushankkeen aikana niin käyty keskusteluja myös sinne, mutta se, että vielä ei ole, niin kuin, tämä oikeastaan perustuu tämän mallinnus kirjallisuuteen pohjautuvaan dataan, että sillä lailla jatkokehityksen myötä niin varmasti se, että ihan tämmöistä reaalimaailman tai interventiodataa voisi hyödyntää tämmöiseen, niin se olisi suuri lisäarvo sille, että se malli olisi realistisempi ja kuvaisi sitten myös niin kuin sitä paremmin, että mitkä ne vaikka nyt just mobiilipalveluiden tai digitaalisten palveluiden se todellinen lisäarvo olisi, mutta niin kyllä niin kuin se
jatkokehitys varmasti siihen suuntaan menee. Onko vielä? Täällä. Hei, Kirsi Purhonen Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoulusta ja Versus-hankkeesta, joka juuri päättyi ja perustui kuvadatan analyysiin, niin onko teillä tässä tutkimuksessa ollut kuvien tai kuvadatan analyysistä tai analyysiä mukana? No, tässä oli syöpäkuvantamisanalyysiä tehtiin, että se oli yksi sellainen alue, missä sitä kuva-analyysiä sovellettiin. Että sieltä esimerkkejä varmasti löytyy. Joo, me tehtiin kuva-analyysiä sillä tavalla, että me tutkittiin kuvia ja saatiin sieltä eroteltua näitä tupakoivien nuorten ja ei-tupakoivien nuorten ryhmää. Niin mielenkiintoista. Kiitoksia. Tämä teidän tutkimus, niin varmaan palaan asiaan. Kiitos.